Tämä on edelleen Mäenpää, nyt on hyvänäköinen pyöritys, sitten Kemiläinen kokeilee, Toivonen ei pääse sulkemaan kiekkoa, pyöritys jatkuu, siinä on paikka ja käykö maalissa asti, Tuomas Pilman tuulettelee, hän saa namupassin ja ilmeisesti puhelimeenko mennään, ei mennä, vaan tätä tuuletellaan siihen malliin, että kiekko on repussa vai joutuuko käymään sitten puhelimen puolella, kyllä käy.